Moi! Tervetuloa takaisin Kauneustuben kanavalle. Mun nimi on Niina, mä pidän YouTubessa Makey Baby -nimistä kanavaa ja mä ajattelin, että tänään me voitais tällä videolla käydä läpi peitevoiteiden perusteet. Eli peitevoiteet 101. Puhutaan ensin nestemäisistä, eli nestemäiset peitevoiteet tulee yleensä jonkunnäköisessä putelissa, applikaattorilla tai ilman. Nestemäiset peitevoiteet on täydellisiä siihen, että sä peität silmän alusten tummuutta, koska nämä jää tosi kauniisti sinne paikallensa. Myöskin nämä on erittäin hyviä korostamiseen. Eli tässä on yksi, melkeinpä voisi sanoa, että maailman suosituimmista peitevoiteista. Jos sulla on jonkunnäköistä tummien silmän alusten ongelmaa, niin kaikista paras vaihtoehto on mennä käymään Mäkin.stelle Stokkalla hakee itsellesi tää Mäkin Pro Longwear Concealer. Se on erittäin hyvä tummien silmän alus. Ja sitten kun puhutaan korostamisesta, niin ajatellaan, että sä oot pistänyt jo meikkivoiteen ja sä laitat sen jälkeen jotain tuomaan niin kuin tähän kolmion alueelle hehkua, niin kuin mullakin on tänään. Niin tää Maybellinein Fit Me on, tää on sävyssä 15, fair, muistaakseni? Joo, Fair ja Light, ne taitaa olla, että on fair. Ja se tosiaan tuo todella paljon valoa, peittääkin tosi kivasti, mutta se tuo valoa tosi kauniisti kasvoille. Ihan huippukorostamiseen. Ja sitten kun puhutaan voidemaisista, niin voidemaiset peitevoiteet on enemmänkin virheiden peittämiseen. Ne peittää punaisuutta ja sinisyyttä tosi kauniisti ja ne pysyy tosi hyvin finnien päällä. Näitä tulee muutamassakin eri väreissä. Tässä on Joe Blascon Cosmeticsin. Tää on itse asiassa, muistaakseni Extra Light on kulunut tältä takaa. Extra Light Highlighteri, jota käytetään myöskin peitevoiteena. Tää on sävyltänsä enemmän tommonen pinkimpi. Tää on The Balmin Time Balm, mikä on yksi mun ihan suosikkeja. Laitetaan näköeroksi, jotta huomaatte minkälainen on se niin kuin keltaiseen menevä ja pinkkiin menevä. Ja sun täytyy ajatella myöskin sitä sun ihon pohjaväriä. Mä oon kuullut, että suurimmalla osalla suomalaisista on lämpimään menevä iho. Ei päde kaikkiin, mutta suurimmalla osalla on. Ja silloin peitevoiteen valinnassa kannattaa mennä myöskin tänne vähän lämpimämmälle puolelle. Eri juttu sitten korostamisessa. Esimerkiksi tää Joe Blasco on aivan mahtava korostamaan poskipäille, nenä, Amorin kaari, wow. Okei, nyt kun mä mainitsin tuossa näistä väreistä, niin kerrotaan tää värioppi vielä. Elikkä meillä on vihreä, mikä menee punaisen päälle. Meillä on liila, mikä kirkastaa esimerkiksi pisamat tämmöset. Sillä saa kirkastettua kauniisti. Ja sitten meillä on enemmän tämmönen punertavaa menevä, sanotaan joskus myös lohenpunaseksi, joka tulee taas sitten sinne tämän päälle. Puhutaan sitten järjestyksestä. Elikkä järjestyshän on niin, että me laitetaan ensin meikkivoide. Ajatellaan, että sä oot peittänyt just jonkun virheen, finnin, jotain tällaista, ja sen jälkeen sä rupeat tuputtelemaan siihen päälle meikkivoidetta, niin sähän tuhoat sitä työtä, mitä sä oot saanut siellä aikaan. Joten järjestys, laitetaan se siihen päälle. Sen jälkeen, kun sä oot laittanut sen ja sulla on semmoinen olo, että se on ihan eri värinen kuin loput sun naamasta, niin sen jälkeen kikkailet nätisti sen meikkivoiteen kanssa. Mut ensin meikkivoide. Yeah. Ja järjestyksessä myös erittäin tärkeä on, että me tehdään jonkun näköinen puuteripeitto sille sun peitevoiteelle. Elikkä tää on Isadoran Matte Fixing Powder ja tää on transparent, niin kuin kuuluukin olla. Eli jonkunnäköinen sivellin otetaan tuosta, laitetaan siihen kohtaan, varsinkin silmien alle, niin tärkeä, koska sulla saattaa tulla juonteita, niin sä et halua, että sun peitevoite menee niihin juonteisiin, vaan että se pysyy kauniina ja tasaisena. Eli tämmönen joku transparent tai translucent puuteri siihen peitevoiteen päälle,
ja hyvin vähän, me käytetään hyvin vähän puutaria, ei muuten se, sulla on kakkunaama ja nobody wants that. Okei, sit mennään levitykseen. Otetaan kaikista helpoin ensin, eli sun sormet. Voidemaisten peitevoiteiden laittaminen on sormilla tosi helppoa, tosi nopeeta ja sen takia se sopii kaikista parhaiten ehkä just arkeen, jolloin sillä ei ole niin väliä, että onko se ihan täydellisen näköinen vai ei. Nopeuden lisäksi niin se lämmittää sun käsien lämpö, lämmittää sitä peitevoidetta ja silloin kun se on se voidemainen, niin se sulautuu sinne sun ihoon nätimmin ja silloin kun se on lämmennyt, niin sitä vaan on yksinkertaisesti paljon helpompi käyttää. Toinen tapa lävittää peitevoidetta on siveltimet. Mulla on tässä kaksi. Näitä käytetään, sanotaan sillä tavalla, että melkeinpä aina voidemaisiin peitevoiteisiin. Tämmönen, missä on lättänä ja pikkaisen leveä tämä kosketuspinta, on erinomainen siihen, että sä pääset tuonne pienille alueille. Sä saat tehtyä tosi tarkkaa työtä. Sitten kun me halutaan voidemaista laittaa silmien alle, niin tämä Ecotoolsin Airbrush Concealer sivellin, joo, wow. Siis ne ei turhaan sano Airbrush Concealer, koska se näyttää, kun sä olisit oikeasti niin kun pyöritellyt sen sinne ja sä vaan niin kun jotenkin hehkot ja se näyttää niin, kun niin semmoiselta sileeltä ja täydelliseltä ja good god, joo, siis tää on yksi mun suosikki siveltimistä, sillä vaan saa niin kaunista jälkeen. Elikkä siveltimien käytöstä, niin se ei aiheuta mitään sotkua ja sä saat todella siistin näköistä jälkeä tehtyä. Okei, sitten puhutaan meikkisienistä. Täällä on mun pieni kokoelma näitä meikkisieniä ja näitähän on siis eri väreissä, eri muodoissa. Niin kuin tää Real Techniques, missä on jänniä pintoja. Ja sitten on nämä, esimerkiksi nämä Beauty Blenderin 4 värikoordinoitua Beauty Blenderia, tosi söpöt nekin. Mut siis, kun puhutaan peitevoiteesta ja meikkisienistä, niin mä en lähtis näillä laittamaan ihan sanotaan silleen, että aloittelijana en lähtisi laittaa paksua voidemaista peitevoidetta. Siis totta kai sä kastelet nää, se helpottaa sitä työntekoa hurjasti, mutta ihan huippuja nestemäiselle peitevoiteelle. Sä et saa minkäännäköistä sotkua näillä aikaan. Se lopputulos on todella luonnollinen, mutta silti aika täydellinen. Ja nää on erityisen hyviä korostukseen. Eli tässä oli peitevoiteiden 101. Elikkä 101 perusteet. Toivottavasti sä nautit tästä videosta, toivottavasti sä sait jonkun uuden vinkin. Ja ei muuta kuin vaan kokeilemaan erilaisia peitevoiteita. Harjoituksella tulee mestari, joten ei muuta kuin vaan niin kuin tuputtelemaan sormilla, sienillä, siveltimillä ja oikeaan paikkaan, niin you're good. Ja viimeisenä tämmönen pieni PS. Muistakaa aina, että peitevoide pitäisi olla about yhtä sävyä vaaleampi kuin sun iho. Sillä vinkillä ei me vika. Ja muista tulla katsomaan Meikki Baby-kanavaa täällä YouTubessa. Somessa on kanssa. Jep, Meikki Baby joka puolella. Mut nyt kiitos minun puolestani ja nähdään seuraavassa videossa. Muah!